Terve. Nyt on taas palvausuuni, savustusuuni. Lihaa täynnä on monenlaista. Tuolla oikeana takana on kokonainen yrttimasto broileri. Sitten keskellä on tämmöinen kaslerilevy. Vasemmalla tarkoitin tuo gripsilevy. Vasemmalla on kaslerinpala. Sitten siitä tänne päin on majavan filleitä pari kappaletta ja tuossa on sitten vielä majavan etujalkoja 2. Erilaista lihaa nyt kokeillaan. Siinä on nyt valmista tuotetta palvaamosta. Kokonainen yrttimasto broileri, sitten oli mausettua kasleria ja sitten oli ripsiä maustettua majavan etujalkoja pari kappaletta ja majava fileet on vielä tuossa. 6 tuntia. Nuo majavat oli vähän vähemmän aikaa. Päästään maistelemaan.